Moi, Sofin Gamer täällä taas ja parissa. Niin, mä oon noin sanoa, että meillä on nyt tämä nimeä. Niin on tämä Markkurus. Niin, minä olen oikeastaan Hero Squidissa mukana. Ja tänään muuten tehdään tämmönen liukuovi. Tämä. Ja se on tämmönen sulla. Nopeasti tehdään. Tätä ei tule tätä ei tarvitse. Näin. Ja sitten tämä on todella helppo. Pitäisi kyllä tietää. On todella helppo rakentaa. Ja myöskin, jos joku ihmettelee myöskin, miksi tämä Markurius on myöskin taustalla, niin hän halusi vain mainostaa kanavaansa. Mitä? Häh? Joo. Ei tarvi. Ei se pitäisi näkyä. Jos näkyy, niin mitä hittoa. Ja mä suosittelis kypeä. Katsikää tästä. Ja mun sitten vielä pressure plated. Sitten tuossa tulee vielä tuoin tuolla. On helppo tehty. No se oli semmoinen tällä kertaa 2 minuutin video. Ei pitäisi olla pitkä. Ei minun mielestäni. No, mutta se oli semmoinen tällä kertaa.